Aivan loistavaa. Päivää kaikille ja niin kuin varmaan ylhäältä näette, tää on mun synttärispessu, eli meikä täytti just tänään 15 ja me pelataan bitrunneri, niin kuin varmaan huomaatte, mä oon vieläkin kipeänä. Ja on ollut tässä, mikäs otetaan tää, on ollut aika kipeänä tässä nyt kovassa kuumeessa ja silleen ei ole tullut videoita. Mutta nyt pitäisi ruveta taas postaamaan vähän enemmän videoita, kuvata kaikkea Minecraftia ja kodia ja sellaista. Mikäköhän nämä kontrollit tässä on? Tää on ihan hullu peli. Ok. Nyt lähtee. Some space. Numero 5. Mitä siitä tapahtuu? Ei, 2. Aha. Ok. Noin. Noin, eiköhän tästä tämmönen alloistavasti. Näin. Hyvä. Niin synttärispessu niin on aivan loistavassa, voisit jättää like ja vaikka kommentoida jotain kivaa ja tälle. No, oho. Tää on vaikea peli. Ainakin tuntuu siltä. Kyllähän tää tästä kun yritetään, niin. Nyt! Yes. Ja nyt. Joo, loistava. Nyt. Ei tässä näin pitänyt mennä. Okei, noita ei pysty painamaan tässä noita. Noin, hyvä. Jes, nyt menee hyvin. Nyt menee intensen puolelle. Ei. Ei peränä. Saankohan tässä mitenkään? Space ja numero 5. Tekeekö sitä sillä isomman hypyn vai? Ei. Mä oon huijattu. Nyt lähti meinaa. Mä en näe mitään. Ai tossa oli tollain kynnys, se ei miten hypätä, mä hyppäsin ihan randomilla. Voi persus. Ihan alku. Musot on ainakin 5x5. Ei voi ainakaan niistä valittaa. Tididitti. Itse asiassa mun kaveri taisi lahjoittaa mulle tän pelin, toi Furutse. Ja kiitos. Fusulle. Purulle tästä, et lahjoitti tää. Tää on ihan jännä peli. Jos mä pidän tätä pohjassa, niin hyppääköhän tää silloin vähän pitemmällä. Nyt menee taas intensen puolelle. Tää on kynnys. Hyppy. Pomppu. Hyppy. Fuck. Nyt menee hyvin. Me ollaan ultralla. Huh. Jes. Mun silmät. Yes. Tehtiin se. Joo. Sanokaa mun, jos olette tästä pelistä vaikka jotain let's playtä, se voisi olla hauska tehdä. YOLO 10/11. Press continue. Ok. Final score. Liikaa oltiin liian hyvin. Noi. Palataan vielä toinen maa ihan läpällä. Noni, tässä lähtee. Okei, mä olisin sanonut, nyt menee tokalla ainakin läpi. Ollaan niin vireessä, että kyllä ei lähkää. Rappainoi vahingon space. Nyt lähtee. Kolmas kerta toinen sano. Hyvä. Yes. Yes. Ui. Yes. Mun. Hui, siitä tulee kun laki munkko vaan teleporttas. Fuu. Ihan selvästi osui siihen. Tuliks tästä mapista niinku 2 kertaa isommi? Loistavaa. Hyvin menee. Jes. Musot on ainakin oikeesti 5x5. Tää on hauska peli. Ok. Tää rupee menee ihan semi. Nyt. Tää on viimeinen yritys. Ja sit mulla on ollut vähän ongelmia noitten kuvauslaitteiden kanssa. Ja silleen. Mutta toivottavasti nyt piditte tästä. Mä en keksin oikein mitään kunnon synttärispessu, niin mä ajattelin ottaa vaan ihan random peli, mistä tehdä. Ja tää on ollut ihan hauskaa päästä nyt tää parisen minuutti. Kyllä tästä meinaa. Noi.
Mustat on 95/5. Kynnys. Jes. Ui. Ai tonne ylös olisi pitänyt mennä. No, pikku vikoja. Me kierretään alhaalta. Kyllä tää tästä meinaa. Näin. Tää on ihan hauska. Jes. Päästiin läpi. Joo. Ollaan aika mestareita. Mutta toivottavasti piditte näistä jaksoista. Ja jos piditte, niin olisi aivan loistava, jos voisi jättää like. Ja tässä oli mun synttärispessu. Toivottavasti piditte. Ja meikä menee nyt viettää synttäriä. Tai jotain vastaavaa. Kipeänä. Joo. Mutta morjes.